Tervehdys kaikille ja tervetuloa Interespodin pariin. Mä oon Marianne Interesilta ja mulla on tänään vieraana Iikka Korhonen, Suomen Pankin siirtymätalouksien tutkimuslaitoksen tutkimuspäällikkö. Tervetuloa. Kiitoksia oikein paljon kutsusta. Tänään puhutaan Kiinasta. Kiina on maailman toiseksi suurin talous ja ajankohtainen monellakin tavalla, koska Kiinan kansan tasavalta viettää tällä viikolla 70-vuotisjuhlaansa. Taustoiksi sen verran, että viime vuosikymmeninä Kiinan ö, talous on kehittynyt kovaa vauhtia, muun muassa keskiluokka on vaurastunut, ollaan siirrytty sieltä maatalousyhteiskunnasta teollisuusyhteiskuntaan ja seuraavaksi palveluyhteiskuntaan, mutta myös talouskasvu on alkanut hidastua aika reilustikin. Ö, miltä tällä hetkellä näyttää Kiinan talous? Onko Kiina jossain määrin länsimaalaistunut? No, tietysti ensin pitäisi ehkä määritellä, mitä tarkoittaa länsimaalaistuminen. Sanotaan näin, että tulotaso on noussut voimakkaasti ja varsinkin Kiinan itärannikon isoissa kaupungeissa, etelässä, Hongkongin lähellä kantonissa. Ihmisten kotitalouksien kulutuskäyttäytyminen on hyvin samankaltaista kuin, kuin täällä länsimaissa. syödään tietysti kiinalaista ruokaa, mutta enemmän lihaa, on autoja, matkustetaan ulkomaille kerran vuodessa ja niin edelleen. Joo, eli Kiinassakin nämä alueelliset erot on suuria. Erittäin suuria. Joo, joo. Ö, tällä hetkellä tosiaan Kiinan talous kasvaa vähän yli kuuden prosentin vauhtia ja tosiaan talouskasvu oli kaksinumeroinen tuossa vielä muutama vuosi sitten. Niin mitkä on tekijät tämän Kiinan hidastuneen talouskasvun taustalla? No ensinnäkin me emme ihan usko, että Kiinan talous aidosti kasvaa noin, noin 6 prosenttia, että pikemminkin vähän, vähän hitaammin. Siellä on tällaisia pidempiaikaisia rakenteellisia tekijöitä, jotka on hidastanut kasvua jo, jo jonkin aikaa, eli Kiinassakin työikäinen väestö supistuu jo, eli siinä mielessä Kiina on sillä samalla tiellä, jolla me olemme ja jo, jolla Japani on ollut jo, jo pitkään. Ja sitten yksinkertaisesti, kun elintaso on noussut jo niin korkealle, niin sellaisen no, hyvin nopean kasvun ylläpitäminen on koko ajan vaikeampaa ja vaikeampaa. Ja niin on ihan luonnollista, että myös Kiinassa, kuten ennen Kiinaa, Japanissa ja Koreassa, niin talouskasvu hidastuu. Mutta tämän päälle nyt tulee tietysti sitten. Tämä yleinen maailmantalouden hidastuminen, joka vaikuttaa Kiinaan ja sitten vielä Kiina, Kiinaan erityisesti äh, osuu nyt kauppasota Yhdysvaltain kanssa. Joo. Joo. Miten nämä Kiina-ennusteet, kun tämä on aina mielenkiintoinen, kun Kiinasta julkaistaan talousennusteita esimerkiksi kvartaalittain. Ja sitten kun siinä tulee aina semmoinen pieni epäilyksen siemen mieleen, että mitenköhän hyvin ne tosiaan pitää paikkaansa, niin miten te Suomen Pankissa teette Kiina-ennusteita? Mihin perustuen? Kun tosiaan sanoit, että ne on todellisuudessa matalampia. No me olemme jo pidemmän aikaa näissä ennusteissa halunneet niin puhua hyvin vähän niistä varsinaisista numeroista, eikä, eikä ainakaan nyt mistään desimaaleista. Että pikemminkin se isompi tarina, että kasvu hidastuu ja se kasvun äh, rakenne vähitellen menee sellaiseksi, että enemmän yksityistä kulutusta, vähemmän investointeja. Että se on se, on se iso, iso tarina. Mutta kuten sanoin, niin nämä esimerkiksi bruttokansantuotteen neljännesvuosikasvuluvut, niin ne osuu Olet osunut nyt 5-6 vuotta sellaiseen putkeen, joka on, on niin hyvin, hyvin kapea. Et se on täysin epä, epärealistista ajatella, että näin olisi oikeasti tapahtunut. Joo, joo, se on tosiaan mielenkiintoista katsoa sitä Kiinan PKT-kuvaa, kun se on aika flätti tässä näin ollut tosiaan viime vuosina. Mutta osakemarkkinalla sille annetaan aika suurikin painoarvo, mikä on ihan mielenkiintoista, kun näitä lukuja julkaistaan. Mutta tosiaan Kiinan hidastua kasvu, niin Kiinassa myös niinku politiikka näyttelee suurta osaa, juuri kun on tämä, nyt tämä 70-vuotisjuhlakin tämän yksi puolueen järjestelmän niin meneillään. Niin millaisia poliittisia riskejä sä näet Kiinassa? Puhutaan myöhemmin näistä kaupasta riskeistä, mutta ihan niin kuin, onko siellä maan sisällä jotain poliittisia riskejä olemassa? No, aina kun ulkopuolelta yritetään, tai itse asiassa myös Kiinasta yritetään miettiä sitä poliittista järjestelmää, niin me ollaan Jossain määrin vaike tai ollaan aika vaikeassa tilanteessa, koska se on niin läpinäkymätön systeemi. Mm. Me joudumme aina tulkitsemaan joko sieltä vuodettuja asioita tai sitten jotain, jotain, jotain muuta, muuta informaatiota. Mutta kyllä se läpi läpiajama päätös siitä, että hän, hän voi jäädä tämän toisenkin kautensa, kautensa jälkeen presidentiksi. Se on nyt iso muutos viimeiseen 40 vuoteen. Että pitkän aikaa presidentit vaihtui tai puolueen, puolueen puhemiehet vaihtui kymmenen vuoden välein hyvin mm. järjestelmällisesti ja kukaan ei pystynyt eikä halunnut haastaa sitä järjestelmää. Ja nyt se, se järjestelmä on, on romutettu ja käsittääksemme moni ihminen Kiinassa ja Kiinan kommunistisessa puolueessa ja sen johdossa ei pidä tätä hyvän asiana. Että et tällaista Tällaisia niin kuin, riskejä voi olla, että mitä tapahtuu sitten, kun XI vanhenee, joku, haluaako joku vallanvaihtoa tapa tai tapahtuu jotain muuta siinä poliittisessa järjestelmässä tai, tai tulee levottomuuksia jossain päin Kiinaa, niin onko se järjestelmä niin vakaa, kun moni sitten tällä hetkellä ajattelee. Joo, joo. Mitä tota, jos kytketään tämä politiikka tai poliittinen järjestelmä talouteen, niin mitä jos tapahtuukin niin, että Kiinan talouteen tulee todella jyrkkä alamäki, niin sehän haastaa varmaan sitä politiikkaakin. Ja millä tavalla se voi lisätä vastarintaa siellä poliittisen järjestelmän sisällä? No tähän mennessä tietysti se iso, iso kuva on ollut se, että järjestelmä on autoritäärinen ja monin osin hyvin repressiivinen. Mutta saman aikaan ihmisten elintaso on aidosti noussut pitkään ja, ja noussut paljon ja joillakin hyvin paljon. Ja ihmiset on ollut valmiita hyväksymään sen. Että jos tulisi sitten tilanne, jossa ö, elintaso ei nousekaan tai se jopa laskee, niin kyllä mm. se sitä haastaa tämän poliittisen järjestelmän ihan, ihan uudella tavalla. Joo, joo. Okei. Okay. Eli sieltäkin puolelta voi sitten olla voi olla haasteita edessä, jos se talouskasvu hidastuu reilusti. Tota, entä sitten Kiinan elvytys? Silloin kun oli finanssikriisi, niin sen aikoihin niin Kiina elvytti oikein isolla kädellä ja sitä vähän niin kuin se toi tukea koko maailman taloudelle. Nyt Kiina, Kiinassa on tapahtunut, mä kut, olen kutsunut sitä minielvytykseksi, eli siellä on tehty pientä hienosäätöä rahapolitiikkaan, reservivaatimuksia on laskettu ja jonkin verran korkouudistuksia tehty, mutta semmoista suurta finanssipoliittista elvytystä ei ole nähty. Miltä tämä näyttää niin kuin nyt tämä Kiinan elvytys tällä hetkellä ja voisiko sieltä olla tulossa vielä joku Suurempi paketti? No Niin kauan kuin talouskasvua kuitenkin vielä on ja, ja to, to, ta, se järjestelmä ei siinä mielessä ole ongelmissa, niin ehkä tämä mitä nyt on nähty on suurin piirtein se mitä, mitä tapahtuu. Eli tosiaan vähän rahapoliittista elvytystä. Finanssipolitiikassa on itse asiassa tehty hyvin pieniä liikkeitä, osittain sen takia, että se on ollut niin löysää jo, jo pitkän aikaa. Eli Joo. Eli IMFn laskelmien mukaan niin kuin tämä Kiinan julkisen talouden, siis laaja, laajasti ajateltuna julkisen talouden alijäämää nyt oli jo pari vuotta noin 10 prosenttia Niin Siellä ei ole haluttu enää lisätä esimerkiksi julkisia investointeja entisestään. Ja sitten tämä ihan yleinen velkataso, joka on noussut erittäin korkealle, niin selvästi Kiinan keskuspankissa ja muuallakin ollaan huolestuneita siitä, eikä halua, haluta enää samanlaista elvytys, isoa elvytyspakettia kuin silloin 2009-2010. Joo. Kiinassahan erityisesti yritys, yrityssektorin velka on tosi, tosi paljon kasvanut tässä viimeisen kymmenen vuoden aikana. Millainen riski se on taloudelle? No kyllä se on riski, kuten ollaan, nähtiin niin kuin tuota, monessa maassa tuon ison finanssikriisin aikana, että, että ihan se bruttovelka sinänsä taseissa voi olla riski. Että, mm. että Esimerkiksi Kiinassa sitten puhutaan, okay, että se on valtionpankkien antamaa lainaa pääosin omistamille yrityksille. Että siinä mielessä on työkaluja hoitaa sitä. Mutta kuten sanoin, niin ihan se pelkkä brutto, bruttovelka ja sen velan hoitomenot on jo niin korkeita, että se on sinä, sinänsä riski. Mm. Että vaikka se Isokuva iso kuva ja, ja, järjestelmä pystyttäisiin pitämään pystyssä, niin, niin jos siellä jossain vaikkapa rakennuskiinteistösektorilla kiinteistösektorilla jotkut isot toimijat joutuu ongelmiin, niin kyllä se epävarmuus varmasti leviää ympäri, ympäri rahoitusjärjestelmää. Joo, joo. että nimenomaan rahoitussektorin kautta se sitten no. realisoituu jos, jostakin. Mm. Kyllä. Toto, miten kauan, tai vaikeahan sitten tietenkin on, määritellä, että miten kauan se velkasuhde voi vielä nousta esimerkiksi yrityssektorilla suhteessa pkt No sitä ei pysty etukäteen sanomaan. Mm. Sitten jälkikäteen voidaan, <coughs> voidaan havaita, että okei, okay, tämä olikin nyt sitten liikaa. Mm. Mutta selvästikin moni, kuten sanoin, moni Kiinassa politiikan tekijä ajattelee, että tämä on jo li liiallista, että se yksinkertaisesti tota, velkatasot on liian korkeita, Et ja tähän liittyy myös sellainen asia, mistä on tehty paljon ihan akateemista tutkimusta, että se, varsinkin viimeisen kymmenen vuoden aikana lainat on mennyt enemmän ja enemmän nimenomaan sinne valtionomistamille yrityksille. Ja se vääristää, vääristää, kilpailua, se vääristää sitä pääomien allokaatiota Kiinassa ja se tekee siitä taloudesta tehottomamman kuin se muuten olisi. Joo. Ja tämä, näkyy ihan, ihan mm -hmm. niin kuin tilastoissa, että Yhden niin remimpin lisä BKT saamiseksi joudutaan koko ajan investoimaan enemmän ja enemmän, joo. koska investointi ja -aste on painunut niin alas. Joo, ja tämä varmaan myös lisää niiden zombiyritysten määrää taloudessa. Kyllä, joo, kyllä, kyllä. Mm. Okei, okay. no miltä tämä niin kuin, Kiinan talouden näkymä Seuraavalle viidelle vuodelle esimerkiksi näyttää, että onko nyt niin kuin näkyvissä tämmöistä edelleen hidastuvaa kasvua, mutta suht tasaisesti hidastuvaa, vai miten, miten sä näet tämän? No kyllä meillä, itse asiassa meiltä huomenna julkaistaan uusi, huomenna 30 julkaistaan uusi Kiinan ennuste. Kyllä meillä se baseline on edelleen, että kasvu hidastuu, on se hidastuminen nyt sitten puolta ää, noin 1 prosenttiyksikkö vuodessa, mm. mutta taloudessa on kuitenkin niin paljon sitä sisäistä dynamiikkaa, että, että ei mennä edes, edes nolla kasvuun. Joo. Mutta kyllä riskit on, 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 on kasvaneet, Joo. että se täytyy pitää mielessä. Joo, okei. Okay. Sitten tuota, tässä jo sivuttiinkin Kiinan talouden rakennemuutosta, ja siitä on paljon puhuttu talousuutisissa, niin ensinnäkin, kerrotko ihan, että mitä tämä Kiinan talouden rakennemuutos tarkoittaa? No tietysti monella ihmisellä on oma, oma määritelmänsä. Useimmat, ajattelevat, että rakennemuutos Kiinan kaltaisessa taloudessa tarkoittaa ensinnäkin sitä, että ihmisten elintaso nousee. Ja sitten ottaen huomioon Kiinan tämän erittäin korkean investointiasteen, että se investointiaste tulee alas, ja entistä enemmän bruttokansantuotteen kasvusta tulee itse asiassa yksityistä kulutuksesta. Joo. Ja tähän suuntaan on menty, vaikkakin hyvin hitaasti viime vuosina. Ja sitten Kiinan kohdalla toinen rakenteellinen muutos, jossa ei ole edetty, on se, että tämä valtionomistamien yritysten asema olisi vähentynyt tai niiden, niiden niin kuin osuus työllisyydestä ja niiden, niin edelleen olisi vähentynyt. Ja tässä ei viime aikoina ei ole menty oikeaan suuntaan, ehkä pikemminkin väärään suuntaan. Joo, niin kuin just mainitsit tästä valtioyrityksen korkeasta velkasuhteesta, mm. niin sehän on vähän niin kuin semmoinen vaikuttaa askeleelta taaksepäin. Osaatko sanoa, että mistä se johtuu, ettei niin tässä ole edetty? No tämä menee taas sitten tämmösen, niin kuin vähän spekulaation puolelle, koska me emme aidosti tiedä, mutta näyttää siltä, että nykyjohdolla on ehkä jopa ihan ideologinen halu niin kuin suosia valtion tai julkisen sektorin omistamia ja johtamia yrityksiä näiden niin kuin aidosti yksityisten tai, ul tai ulkomaalaisten omistamien yritysten sijaan. Joo. Okei. Okay. Ja tähän tarkoittaa sitten sitä, että ulkomaisille yrityksille se Kiinan markkinoille pääsy ei välttämättä ole ihan helpointa mahdollista edelleenkään. Ei va ei, va joo, ja varsinkin viime vuosina sekä eurooppalaiset että yhdysvaltalaiset yritykset on koko ajan enemmän valittanut sitä, että, että Kiinan viranomaiset toimii koko ajan enemmän epäreilusti. Mm. Suositaan kotimaisia yrityksiä julkisissa hankinnoissa monin tavoin. Muun muassa just rahoituksessa niin kotimaiset yritykset on, on, on etusijalla ja sitten samaan aikaan kiinalaiset yritykset saa täällä meillä kilpailla niin kun, niin. Ää, tota, samalta, samalta viivalta. Joo, Joo. Tää, tätä tietoa vasten ei ole mikään ihme ehkä, että vähän tuolta politiikan tulee välillä sora-ääniä tähän Kiinan suuntaan. Mm. No, sitten niin kuin, jos ajatellaan näitä rakenneuudistuksia, niin mistä aikahorisontista siinä yleensäkin puhutaan? Että se varmaan kuitenkin on vuosikymmeniä ennen kuin aidosti päästäisiin tämmöiseen markkinavetoiseen yhteiskuntaan. Onko siellä niin kuin, aseteltu jotain tavoitteita tälle, että milloin niin kuin ollaan maalissa niiden rakenneuudistuksen kanssa? Ei, ei siinä mielessä. Mm. Että, että kyllä Kiinassa on esimerkiksi 80-luvun alkupuoliskolla ja sitten varsinkin 90-luvulla, niin muutamassa vuodessa itse asiassa pystyttiin tekemään paljon isoja asioita. Ja, ja monet, se nopea kasvu, jota nähtiin 2000-luvun alkupuoliskolla, tuli isolta osalta nimenomaan niistä niin uudistusten takia, joita siellä 90-luvulla tehtiin. Eli suljettiin monta valtionomistavaa yritystä, myytiin niitä yksityisille – yhdisteltiin ja, ja mm. uudelleen järjesteltiin. Ja kymmenet miljoonat ihmistä joutuivat tämän takia joksikin aikaa ainakin työttömiksi. Eli se ei ollut myöskään ihan kivutonta. Mutta Joo. tällä hetkellä tällaista ei, tätä ei haluta tehdä. Okei, okay. eli nyt niin kuin mietitään nimenomaan sitä, ö, niitä riskejä, mitä tämä yksityistäminen voi tuoda, tuoda tullessaan. Eli just tämmöistä lyhytaikaista työttömyyttä ja muuta, että et halutaan pitää ne pois. Kyllä. kyllä. Joo, vaikka sitten palkintona voisi olla kiihtyvä talouskasvu jossain vaiheessa myöhemmin. No. Okei, okay, eli voisiko tätä kutsua nyt vähän lyhyt lyhytkatseiseksi politiikaksi jopa? No, osittain tietysti, mutta jos ajattelee, mm. että jos ylimmän johdon perimmäinen tarkoitus on pitää kiinni kommunistien puolella vallassa, niin tällä hetkellä tämä, tämä politiikka näyttää toteuttavan sen. Niinpä. Selvä. Eli voidaan ehkä odottaa, että rakenneuudistuksille mitä kovin suurta vaihdetta päälle tässä lähivuosina ainakaan? No luulen näin, että presidentiksiin tämä yksi tärkeä tavoite on on, on tuotteen kaksinkertaistaminen vuodesta 2020 20, vuoteen 2020. Katsotaan nyt sitten, jos ja kun se toteutuu, niin mitä sitten sen jälkeen tapahtuu, että asetetaanko sitten toisenlaisia tavoitteita. Mm. Tämä 2021 on... Se on määritelty vielä niin tämä tavoite, että vuoteen 2021 mennessä. Tämä on tärkeä sen takia, että vuonna 2021 niin tuota, Kiinan kommunistinen puolue täyttää 100 vuotta. Se on ah, merkki merkkipallo. Joo, suuri juhla. Kyllä. Aika, vaikuttaa aika kunnianhimoiselta tavoitteelta, sanoisinko. Kyllä, joo, mutta ö, en epäile, etteikö viralliset BKT-luvut tulisi näyttämään, että tämä tavoite mm. toteutuu. Joo, totuus on sitten toinen. Okei, okay. vielä yksi kysymys sivuten tätä velkaa Kiinassa. Eli Kiinassahan tosiaan niin kuin, ö, valtioyritykset velkaantuvat ja yrityssektori velkaantuu, mutta mikä on kotitalouksien velkaantumistilanne tällä hetkellä? No sekin on jonkin verran noussut kyllä. Joo. Että, että äh, esimerkiksi aikaisemmin otettiin aika paljon kotitaloudet ost osti esimerkiksi toisen, kakkos- tai sijoitusasuntoja mm. velaksi. Mutta nyt tämä velkaantuminen on vähän niin kuin levinnyt mu muillekin sektoreille. Tuosta ihan oma asunto tai, tai sitten auto velaksi ja niin edelleen. Joo. Kiinassahan on jonkin verran tätä sääntelyä asuntokaupoissa. Että oliko se toista asuntoa ei välttämättä saa? Miten se sääntely menikään? No siellä on itse asiassa, ja sekin vaihtelee alueittain taas, että on monella, paik monessa, monella, paikkakunnilla ja Monissa provinsseissa on ajatuksia siitä, että saako, ensinnäkin, että saako ostaa esimerkiksi toista tai kolmatta asuntoa, tai että kuinka paljon niissä saa olla velka vai näissä, mm. näissä niin lisä, lisäasunnoissa. Joo. Ja, ja. ja sitten on sellaisia, että jos ostaa asunnon jostain, niin siellä pitää asua jonkun. Että ei saa ostaa asuntoa vaikkapa Shanghaista, vaan sijoitusmielessä, vaan sieltä täytyy sitten joku asua. Joo. Kyllä on Kiinan asuntomarkkino mielenkiintoinen, täytyy sanoa. Sitten ää, aiheeseen, joka sijoittajia kiinnostaa todella paljon ja mikä on myös vähän ollut tahtipuikkona tähän ma maailman osakemarkkinan kehitykseen, eli mennä, mennään kauppasotaan. Ö, USA ja Kiinan välinen kauppasota on eskaloitunut jonkin verrankin tässä viime kuukausina ja nyt taas povataan, että neuvotteluihin yhteisen neuvottelupöydän ääreen päästä ensi viikolla. Ja tämä kauppasota, se niin sehän ei ole pelkästään näitä tuontitulleja, vaan tässä on sitten teknologian ns. Kylmä sota, ja nämä kytkökset on tosi laajoja. Niin mitkä, mitkä on ne skenaariot, että mitä voi vielä tapahtua kauppasodassa? No vaati sitten osittain esimerkiksi Yhdysvaltain presidentin pään menemistä, että mitä, mitä hän mm. sitten aidosti ajattelee näistä, näistä asioista. Ehkä semmoinen positiivinen skenaario tässä kohtaa voisi olla jonkinnäköinen väl, välirauha ja näiden viimeisimpien esimerkiksi tullien, tullien, purkaminen ja sitten sen jälkeen yritettäisiin neuvotella jotain vähän, vähän isompaa ja pitkä, pitkäaikaisempaa sopimusta. Mutta fakta on tosiaan, että että pidemmän aikaa sekä yhdysvaltalaiset että eurooppalaiset yritykset on ollut tyytymättömiä Kiinan johdon toimiin, muun muassa just tässä teknologian joko varastamisessa tai, tai sitten tuota, pakotetussa, pakotetusta siirtämisessä. Mm. Mutta sitten Yhdysvaltain tapa toimia on ollut semmoinen, että he ei ole tähän mukaan oikeastaan yhtään liittolaista, että tuota, kaikki EU, Japani, Kanada, kaikki on pystytty niin vieraanottamaan nyt tällä äh, tavalla toimia. Joo. Äh, Tämä Trumpin neuvottelutaktiikka on tosiaan tosi mielenkiintoinen. Ja tota, äh, pitkään miettinyt sitä, että onko Trump loistava taktiikka vai onko hän vaan hyvin, hyvin uhkarohkea pelaaja näissä kauppasotaneuvotteluissa. Mutta yhtenä mahdollisuutena tietty voisi olla, että jonkinmoinen välidiili tehtäisiin ennen seuraavia USA-presidentin vaaleja. No mä Ajattelen, että se voisi olla ehkä se kaikkein todennäköisin vaihtoehto. Mm. Että nyt, nyt jo näkyy, että tällä kauppasalalla on isoja negatiivisia vaikutuksia monissa osavaltioissa, joissa niin viimeksi presidentinvaaleissa marginaalisesti äänestettiin Trumpin puolesta. Mm. Semmoista, missä on viedään paljon tai vietiin paljon maataloustuotteita Kiinaan. Ja nyt sitten itse asiassa myös monissa tuota, osavaltioissa, jossa on tää teollisuutta, niin tämä näkyy nyt, että esimerkiksi te työllisyys vähenee pikemminkin. Ja. Ja. Mutta tuosta kysymyksestä, että onko Trump, niinkun äh, hän hyvä, hyvä taktiikko vai vaan uhkapeluri, mä kyllä olen tätä jälkimmäistä mieltä. Jos katsoo, mitä tapahtuu äh, TPPn kanssa ja sitten mitä tapahtuu Naftan kanssa, niin hän repi sopimukset ja ilmoitti neuvottelemansa paremmat. Ja nyt sitten, kun tulee uusia sopimuksia, niin ne on itse asiassa täsmälleen samanlaiset tai huonommat Yhdysvallalle kuin ne alkuperäiset sopimukset. Että hän ehkä kuvittelee olevansa niin mestarineuvotteleja, mutta hän ei ole. Mm. Eikö mm. muun muassa Japanin kanssa nämä sopimukset ole hyvin samankaltaisia? Ne on hyvin samankaltaisia ja Joo. itse asiassa ne ei ole vielä... Niitä ei ole vielä allekirjoitettu. Ja. ja siinä on vielä sellainen, että verrattuna TPP, niin Japani itse sai nyt sitten läpi sellaisen, että he pystyvät suojelemaan taas sitä omaa riis niin kuin riisimarkkinaansa, mikä on heille poliittisesti tärkeä. TPPssä se avattiin. Okei. Okay. Mielenkiintoista. Trump ainakin hyvin pukee sanoiksi nämä omat, niin kuin miten hyvin hän on menestynyt näissä neuvotteluissa. Että et puheiden perusteella voi kuvitella vähän muuta, mitä sitten todellisuudessa on. Joo, kannattaa lukea niitä <kohdella> dokumentteja ja analyysiä. <sum> <sum> että ei pelkästään Trumpin Twitter-tiliä seurata. Ei. Joo. Eikös tota, muuten USA ja Japanin välillä näissä sopimuksissa vielä tämä autotullikohta jät, jätetty auki, eli sehän on yksi tämmöinen iso klikkiä. kyllä, Kyllä, joo. Ja siellä on nyt on tulossa myös sitten EU-ta kohtaan, hetkinen marraskuun, niin en muista mikä päivä, niin pitäisi tulla jonkinnäköinen raportti Lighthizerilta tai hänen toimistostaan, että kohdennetaanko autotuontiin EU-sta näitä kansallisen turvallisuuden vaatimia 25 prosentin tulleen. Joo, eli EU-sakin saadaan, etenkin Saksan autoteollisuudessa, olla vielä aika varpaillaan tässä. Joo, kyllä, vaikka tietysti itse asiassa suurin osa esimerkiksi Yhdysvalloissa myytävistä bemareista ja mercedes myös valmistetaan Yhdysvalloissa. Joo, joo. Joo, se on hyvä pointti tuoda esille. Okei, okay, eli tosiaan kauppasota on semmoinen mörkö ollut tässä markkinoille. Ja ö, voiko tämä, niin kuin, mitä tämä aiheuttaa yleensäkin maailmanpolitiikan suhteille, koska nämä on niin kuin siis todella suuria asioita, niin onko tämä lisääntynyt protektionismi nyt sellainen asia, mikä peruuttamattomasti tuo tämmöisen niin kuin eriytymisen politiikkaan, ettei enää niin kuin, ajatella konsensuksella, vaan vähän silleen, niin kuin, että kaikki tekee omaa politiikkaansa. No, siinä on osittain tätä, mutta osittain myös itse mennään toiseen suuntaan. Että tosiaan Yhdysvallat vetäytyi TPPstä heti, kun Trumpista tuli presidentti, mm. mutta itse asiassa Japani ja Australia halusi pelastaa se, ja nyt se toimii. Joo. Yhdysvallat vaan ei ole siinä mukana. Joo. EU on pystynyt toim solmimaan vapaa isoja vapaa- kauppasopimuksia Kanadan ja Japanin kanssa mm. ja nyt on merkosuur sitten allekirjoitettu ja on, on prosessissa. Mm. Että ollaan menossa myös toiseen suuntaan. Mutta tämä tämmöinen VTO on ympärillä oleva niin kuin monen tai kaikkien välinen vapaa- kauppa ja kaupan edelleen vapauttaminen, niin se näyttää tällä hetkellä olevan hyvin vaikeaa. Mutta siinä on myös se, että Tavarakaupan tullit on useimmilla mailla jo niin alhaisia, että sitten nyt, nyt puhutaan niin palveluista ja datavirroista ja, ja niiden, niiden sääntelystä ja, ja erilaisista standardeista näille, niin mm. ne ei ole ihan yksinkertaisia asioita ja ne on myös sellaisia, mitä aikaisemmin ei ole sitten niin paljon eri maiden lukuun ottamatta EUta, jossa tämä on tietysti sisämarkkinoiden kautta toteutunut. Niin Tämä ei ole ihan yksinkertaista. Joo. Voiko olla mahdollista, että tämä että, niin jatkuu siten, että USA eristäytyy yhä enemmän muusta maailmasta ja sitten muut, muut taloudet alkaa tekemään yhteistyötä? No tällä hetkellä ja ainakin nykypresidentin aikana näin, näin mm. on myös tapahtunut. Joo. Että onko se sitten kuinka pitkäaikaista, että jos tai jossain vaiheessa tietysti presidenttikin vaihtuu. Jotenkin näyttäisi niin, että ei esimerkiksi republikaanipuolueessa aidosti nyt olla ihan sitä mieltä, että vapaa kauppa on huono asia. Mm. Ja edelleen myös demokraateilla on, on ääniä, jotka pitää vapaa-kauppaa tärkeänä. Mutta sielläkin on tietysti on sitten ihmisiä, joiden, joiden mielestä nämä vapaa-kauppasopimukset on huonoja yhdysvaltalaisten äh, työläisten, varsinkin ja. tehdästyöläisten kannalta. Joo, totta. Siellä on se yhdysvaltalainen tehdastyöläinen näyttelee suurta osaa näistä puheissa aina. Mikä on sinänsä hauskaa, kun ajattelee, kuinka pieni osa heitä nykyään on ja näin on työvoimasta. Niinpä, taisi olla palvelualoilla 80 prosenttia about no, USA ty työvoimasta, että sekin on hyvä muistaa. Joo, ja yhdysvallat vie erittäin paljon palveluita, esimerkiksi mm. just, just EU, tavarakaupassa niin EUlla on on ylijäämä Yhdysvaltoihin, mutta sitten jos katsotaan palvelutasetta ja niin vaihtotasetta kokonaisuutena, niin me ollaan, se on melkein tasapainossa. Joo, että siellä valkoisessa talossakin voitaisiin vähän keskittyä kokonaisuuteen sen tehdastyöntekijän sijaan. No, mutta ole tärkeitä, vaan se, miltä asiat näyttää. Nimenomaan, nimenomaan. Tuota, äh, sitten kauppasodasta siirrytään vielä valuuttoihin, eli valuuttamarkkinallakin on tapahtunut tässä kauppasodan tuoksinassa tai sivussa. Paljon on ollut talousuutisissa Kiinan juonin tai renmipi, kumpi nyt onkaan parempi äh, muoto, niin sen heikentymisestä asiaa ja miten tämä valuutta heikentyy seitsemän dollarin tasolle, niin Onko tässä nyt jonkinlaisia aineksia valuutta sotaan? Sitä en usko. Että ensinnäkin Kiina tällä hetkellä pikemminkin pitää juonia vahvempana, kuin se no, niin kuin ihan vapaasti, määrin, vapaasti markkinoilla olisi. Joo. Eli he ei halua nähdä juonin heikkenevän. Juon on heikentynyt niin Yhdysvaltain dollariin nähden, mutta ei ollenkaan niin paljon esimerkiksi euroon tai Japanin mm. jeni, jeniin nähden. Ja se syy, minkä takia, tai on, on ainakin kaksi syytä, minkä takia Kiina haluaa pitää juonia vahvempana kuin se muuten olisi. Mm. Toinen on se, että he ei halua antaa Yhdysvaltain hallinnolle niin kun, tekosyytä lähteä vielä silläkin, silläkin rintamalla mm. sitten heitä kovistelemaan. Ja toinen on sitten se, että tässä vi viimeisten vuosien aikana, aina kun juon on heikentynyt sillä lailla, niin kun, suht nopeasti, niin Kiinan sisällä on tullut merkittävä paine sekä kotitalouksilla että yrityksillä siirtää rahoja Kiinasta ulos. Mm. Ja sitten viranomaiset vastaamaan siihen sitten kiristämällä näitä pääomaliikkeiden rajoituksia, mikä on vaikeaa ja epäsuosittua ja aiheuttaa edelleen lisäongelmia ja lisävääristymiä sinne rahoitusmarkkinoille. Että he ei halua nähdä tilannetta, että jos, jos se. Niin kuin kiinalaiset sijoittajat ää, mm. panikoituisivat Joo, niin että tosiaan tämän heikentyvän valuutan varjopuolena on sitten ne ongelmat siellä kotimassa. Kyllä. Joo, okei. Okay. No hyvä, jos, hyvä, jos valuuttasotaan ei, ei, nyt olla kuitenkaan ryhtymässä. Juonin tämä, tää asema muuten globaalissa, globaalilla valuuttamarkkinalla on vielä aika marginaalinen, Eli reservivaluuttana sitä ei käytetä verrattuna ainakaan euroa ja dollariin. Ja sitten maksuvaluuttanakin, oliko se, että 10 prosenttia transaktioista tehdään juoneilla? Ää, ei, siis Swiftin tilastojen mukaan niin elokuussa. 2,2 prosenttia ah, niin juu, kansa joo. kansainvälisistä, siis tästä maksuliikenteestä joo. oli, oli juoneessa. Joo, eli hyvin marginaalisista, marginaalisista tai pienistä luvuista on kysymys. Luuleksä, että tota, juon tulee vielä joskus haastamaan dollarin tällaisena maailmanvaluuttana, eli reservivaluuttana ja maksuvaluuttana? No niin kauan, kun pääomaliikkeet rajoitetaan ja niin kauan, kun Kiinan, Pääomamarkkinat ja pankkimarkkinat on, on, on niin jollain tavalla kuitenkin julkisen sektorin ohjauksessa, niin mm. näin ei tule tapahtumaan. Joo. Se on lyhyt ja mikä vastaus. No. Ja tällä hetkellä ma maailman keskuspankkien valuuttavaranoista 1,8 prosenttia on juoneessa. Joo. Okei. Okay. Eli hyvin pieni osuus. Tuota, sitten vielä... Jos lopuksi tehdään nopea katsaus Kiinan osakemarkkinaan, mikä varmaan sijoittajia kiinnostaa, niin mi, mi, miten sä, millainen on Kiinan osakemarkkina? Sehän on hyvin suljettu verrattuna meillä ainakin Helsingin pörssiin. Joo, Joo siis siellä on viime vuosina on jonkin verran... Tota avattu niitä portteja sillä tavalla, että ulkomaiset sijoittajat pääsee jotain kautta, esimerkiksi Hongkongin pörssin kautta mm. näille, näille myös Manner-Kiinan markkinoilla. Ja tietysti moni manner listattu yritys on listattu myös Hongkongin pörssissä tai, mm. tai muuallakin. Ä, mutta se on edelleen suljettu ja se, niin kauan kuin tosiaan näitä pääomaliikkeitä rajoitetaan, niin se todennäköisesti tulee olemaan, tulee olemaan vaikea, vaikea markkina. mennä aina ainakin isoille institutionaalisille sijoittajille, joilla pitää olla se varmuus, että he pääsevät niin nopeasti sieltä myös pois. Kiinan pörssi muuten, jos katsoo ihan niin kuin yleisindeksejä, niin sillä ei välttämättä ole aina ihan hirveän paljon tekemistä esimerkiksi Kiinan talouskehityksen kanssa mm. tai edes aina yksittäisten yritysten tuloskehityksen kanssa. Että siellä, on, on, siellä, on, hirveän paljon papereita, jotka on hyvin epälikvidejä, jotka sit, joita sitten liikuttelee erilaiset huhut ja, tai tämmönen, niin kuin ihan markkinoiden manipulaatio ja niin ja, ja. Mutta jos ne, ne, yritykset, jotka on, on listautuneet myös Hongkongissa ja, ja, Lontoossa tai, tai, New Yorkissa, niin näiden kohdalla tilanne on, on parempi, että on, on avoimempia ja joutuu olemaan avoimempia, mutta siellä on tietysti tuhansia firmoja, jotka on, on vaan siellä kotimarkkinoilla. Joo. Mites, osaatko sanoa, että Kiinan osakemarkkinoilla, niin miten suuri osuus on esimerkiksi kotitalouksien omistuksessa osakkeista? Tai sitä, sitä mä en kyllä tiedä, Joo. täytyy myöntää. Mutta sen, sen tiedän kyllä, että yliomaisessa suurin osa kotitalouksien varaisuudesta on on pankkitileillä ja kiinteistöissä. Joo, joo että osakemarkkinalla on joo. hyvin pieni rooli siinä. Joo. Okei, me varmaan ihan hyväkin, kun siellähän on ollut aika suuria, suuria liikkeitä pörssissä viime vuosina se on kyllä Kiinassa. Hyvin, hyvin volat, volatiili. Joo, joo, ja Kiinassahan tosiaan yritykset listautuvat myös ö, muiden maiden pörsseihin. Ja nythän oli huhuja siitä, että USA on, Nasdaq alkaisi vähän rajoittaa näitä kiinalaisyritysten listautumisia sen takia, just kun ne on niin epälikvidejä osakkeita. Joo, ja sitten tietysti myös Trumpin hallinnosta on kuullut tämmöisiä mm. ääniä, että sitä pitäisi rajoittaa tätä kiinalaisten yritysten ja. listautumista yhdysvaltalaisiin pörsseihin. Joo, mutta se se, sen osalta on ilmeisesti vähän niin nyt viime aikoina, mutta kauppasota laajenee siis myös osakemarkkinoilla. No se on tietysti sitten, jos halutaan vielä lisätä painetta Kiinalle, niin, niin, niin. niin yhdysvaltojen viranomaiset voisivat varmaan halutessaan löytää jonkun keinon tai, tai sitten kirjoittaa sellainen laki, joka joka sitten tota, mm. toteuttaa tämän Joo, sehän olisi aikamoinen shokki esimerkiksi Alibaban kohdalla, kun ajattelee näitä suuria jättejä, mitä Joo. USAhan on listattu, niin siinä alkaisi sitten ole, olemaan ihan konkreettisia vaikutuksia markkinalle. Mutta jäämme odottamaan, mitä, mitä valkoisesta talosta seuraavaksi kuuluu. Mutta ehkä suomalaisen yksityissijoittajan ei kannata lähteä Kiinan markkinoille, tai ei ole, ei ole edes mahdollisuuksia siihen. No, tietysti voisitte miettiä, että jos on tämmöinen hyvin hajautettu salkku, että mikä, sen, mikä Kiinan, Kiinan osuus siinä on, ja, mm. ja onko se sitten Hongkongissa Kong, Hong vai, vai muualla. Joo, just näin. Mutta tässä oli. Tämänkertainen podilähetys käytiin aika monipuolisesti läpi Kiinaa, sen taloutta ja osakemarkkinaa. Öö, mä kiitän tässä vaiheessa hyvästä keskustelusta. Kiitoksia. Kiitoksia. Moi moi.